alkaa vähän editoida ja mä löysin vanhoja klippejä, mitä mä en oo julkaissut, tai ei vanhoja juttuja, mutta viime viikolta. Ja mä ajattelin, että teen niistä yhden episodin. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Pikkainen väsy. On se komea. Haluatko muuten Jalma Fitarroi? Mene Instagramiin mun vikaa video ja tägää sinne 3 sun friendiis, niin mä lähetän sulle noita tarroja. Kello on muuten 3 yöllä Bangkokissa, mulla on elefanttipaita päällä ja tässä mä editoin ja ootan auringon nousua, että päivän duunit alkaa, vaikka ei ne vielä ole loppunutkaan. Elefanttipaita päällä. Ei oikein onnistunut se. En mä tiedä mitä mä ajattelin. Siis heräsin tänään, katoin ai että mikä auringon nousu. Pakko päästä kuvaa. Otin auton, kopterin. Lähi etsiä sitä aurinkoa, mut ei täällä mitään. Pelkkää harmaata. Sen lisäksi tää tuulee. On vähän kylmä. Eli ei ihan onnistunut aamu. Sen lisäksi mä oon hävittänyt mun rillit. Siellä se aurinko tulee nytte. Mä olin hakemassa. En mä No niin, katsotaan mitä lähtee. Mä oon nyt muutamia episodeja valmistanut tässä ja siinä on hyviä ja huonoja puolia, että kuvaa sen 100 gigaa päivän aikana. Yksi huono on se, että muistiin menee ihan törkeästi. Onneksi siihen löytyy ratkaisu. Vähän nopeutta editoimiseen. 12 teraa. Puhuttiin Iisakin kanssa vääntää vähän sulista ja näistä matseista tulee ihan tiukkoja, jos mä yritän pelaa aina keskelle, kun Iisakin pelaa mulle vaikeita, tai jos mä annan Iisakille tuplasti enemmän pisteitä, tai jos mä käyn aina viivalla, takaviivalla koskettaa jokaisen mun lyönnin jälkeen, tai jos mä vedän aina 360 jokaisen lyönnin jälkeen, tai jos mä käyn aina vatsalteen jokaisen lyönnin jälkeen.
Eli ihan hauskaa, rankkaa peliä, mutta toi äijä ei oo kyllä voittanut mua vielä kertaa. Trickshotteja. Seuraava Iisakki pelaa mulle verkon toisen puolelle ja mä vedän suoraan ilmasta. Kori. Se oli helppoa, sit Iisakin vuoro. Seuraavaksi jalan takaa. Äijä ihan kypsänä, mut hei, hyvä lopettaa sulkapalloa. Venyt puoli tuntia nää ton tempun takia, mutta niin, safkaa. Tänään on Tapanin päivä ja mä ajattelin pitää täysin somettoman. Seuraavaksi mä otan kirjan käteen ja luen. Sulla on vähän kiire. Milloin me lähdetään? No, 2 minuuttia sitten. 2 minuuttia sitten? Jammu! Okei, seuraavaksi mennään lätkämatsiin kattoo HIFK TPS ja en oo moneen vuoteen ollut kattoo matsia, mutta mut on kyllä kasvatettu HIFK-faniksi. Pitää toivoa, että Kevin Lankinen on maalissa. Kevin on maalissa, mä katoin avausta. Okei, hyvä, koska me oltiin Kevinin kanssa samalla ala- ja yläasteella ja sellainen hauska tarina. Mä puhuin viime videoissa siitä ruokailusta ja kerran me tultiin Kevinin kanssa kaupan kautta himaa päin ja sitten Kevin osti 2 lihapasteja ja 1 roiskeläpän ja kokiksen ja siinä mä vaan katsoin, että huippu-urheilija, mutta kova se on treenaa, kova tekee duunia ja erittäin lahjakas. Niin tänään paljon päättyy peli. 4-0. 3-1 HIFKille. Aaltonen Eiku 0, 3-0. Kevinille 0 peli. Aaltonen 2. IFK Dala, maalivahdin molemmat 30 ketjuu, Kevin Lankinen. No niin Iska, matsi päättyy millä fiiliksillä? Matsi ohi ja 4-1 tuli pataa Lankiselle. Alussa aika hyvä vire päällä, mut sit sössittiin toi kinkun sulattelumatsi, mutta niin ei mitään. Ja poikki siitä. Irti!